Moikka! Tänään meillä on luvassa testivideota ja meillä on kyseessä kupikuutio, kiimaliiteri, leivänpahdin, mutta siis oikealla nimellä Nissan Kube. Ja tää on Z11-korinen, eli tää on se vanhempi malli kyseessä. Tää on 2007 vuoden malli ja tässä tekniikkana toimii 1.5 bensakone, tässä 109 heppaa, oma massaa tällä autolla on 1100 kiloa, vaihteistona automaattivaihteisto, CVT-vaihteisto siis kyseessä. Mutta kurkataan ihan ensimmäiseksi tonne autopellialle, että mitä ihmeellistä siellä on, kun aikaisemmista videoista on sitten jäänyt toi konehuoneen esittely, niin yritetään nyt saada kaikki putkeen. Eli moottori on tuttu meille Nissan Note, Nissan Micra-mallista. En muista käyttikö Qashqai tätä, mun mielestä 1.6, mutta tää 1.5 on aika pitkälti sama mitä näitä itse on huoltanut. Nelisylinterinen kone on kyseessä. Ja katsotaan, ei tässä mitään sen ihmeempää. Helppo huoltaa, hyvin saa varaosia Suomesta. Käy niin kuin mallikohtaisesti muunkin auton osat tähän, että helposti löytää osia. Ja ei tässä konehuoneen puolella mitään sen ihmeempää. Tässä autossa on muutettu BC Racingin alustasarja ja täällä ylhäällä on myös nämä jäykkyyssäädöt. Eli jos haluaa kovempaa kyytiä, niin sitten kääntää tuolta alustan jäykäksi ja jos on pehmeämpää, niin laitetaan vähän pehmeämmälle. Konehuoneen puolelta tässä ei sen suhteesta mitään ihmeellisempää ole. Eli katsotaan vähän, että miltä auto näyttää ulkoa päin. Tässä näyttää etuosa, maski on ton näköinen, parkit ja sumarit päällä tällä hetkellä. Xenon ajovalot tässä on, jos Jere laittaa tuosta valot päälle, niin nähdään. Eli kirkkaat valot on kyseessä. Sitten tässä on Japan Racingin vanteet alla. En muista mallia suoranaisesti, mikä olikaan. BC:n säädettävä alusta menisi varmasti vielä tuosta alaspäin, mutta nyt on tuommoisessa käyttöautoajokorkeudessa. Sitten tässä on toi älyavain, eli tuossa toi nappi, niin siitä sitten avaamalla, jos avain on taskussa, niin saa avattu auto-ovet ja suljettu auto-ovet. Auto on tällä hetkellä aika likainen. Tältä näyttää takaata. Tässä on LED-umpiot takana. Vähän heikosti ehkä näkyy tosta nyttä. Mutta tän näköinen se on takana. Ja toinen puoli. Noin. Kurkataan sen jälkeen, että miltä näyttää sisältä. Käydään nyt vähän sisältä läpi, että mitä kaikkea täällä sisätiloissa on. Mut mä en nyt lähden tässä kuvaamaan ne. Katsotaan ihan tuota kuljettajan ovea. Täällä ei meillä mitään ihmeempää kahva. Sitten säätönapit ikkunoille, keskuslukitus. Löytyy jonkinnäköistä lokerikkoa. Ja sitten katsotaan tämä kuljettajapaikka. Sähkösäätönen tai sisäänpäin kääntyvä peilit. Eli tosta saa sitten säätönapit. Tässä on tota juomatelinettä. Toisella puolella on sama homma, eli tuolta löytyy valoja säätöviiksi. Sitten on pyyhkien viiksi tossa. Täältä on tätä vaihdekeppi, eli tästä alaspäin ja sitten saa valikoitu sen kyseisen vaihteen. Löytyy jonkunnäköistä lokerikkoa tuolta. Käsijarru on tässä tällainen, painamalla ja painamalla vapautuu. Ratisäätö ja itse ratti. Täällä ei nyt mitään semmoista ihmeempää oo. Mennään tänne keskikohtaan, niin täältä löytyy lokerikkoja. Tänne on mahdollista laittaa 2 dinisoitin tai jotain muuta ihmeempää. Ja täällä on puhaltimen noi säätönapit, ilmastointi. On jonkinnäköistä verkkoa tuolla.
mihin saa jotain lippulappusta. Täällä tämmönen pienempi hanskalokero, vai miksikö tämmöstä kutsutaankaan, lokerikkoa ja itse hanskalokero. Ja siellä apukuskin hovi, ei oo mitään muuta ihmeempää kuin toi ikkunan säätönappi ja lokerikkoa löytyy tuoltakin. Tässä on nää etupenkit. Ja tää tosiaan ei oo kolmepaikkainen, et ois pikku japanilaiselle tohon keskelle vielä oma paikka, mut täällä on tämmönen käsinoja ja täällä on vielä tämmönen luukku. Ja meillä tosiaan toi avaimeton käynnistys tässä. Eli ei tarvi olla avainta virtalukossa. Se voi olla ihan tuolla keskellä ja sitten saada auto käyntiin. Tää etutila oli aika lailla tämmönen. Kurkataan tänne taakse. Ikkunan avaus- ja sulkunappi, eli säätönappi. Takapenkit. Tuolla tommoista taskua. Hyvin on tilaa, penkit on niin takana kuin on. Olla voi. Ja hyvin mahtuu tuossa istumaan. Täälläkin on meillä tämmönen kyynärnoja. Tuonne saa kans tölkkejä. Ja sillä. Tässäkään mitään sen ihmeempää oo. Kannattais vielä toi takakontti. Eli tää on sivulle päin avautuva ovi. Tossa kans nappi, kun on se älyavain taskussa, niin saa avattua. Luukku on sivulta päin aukeava. Ei oo muuta mahdollisuutta. Täältä löytyy jonkinnäköistä lokerikkoa. Sitten on toisenlaista lokerikkoa. Nää kyljet on kubes vähän, tai nää takakulmat on vähän erilaiset. Täällä on ikkuna. Ja täällä toisella puolella ei oo. Tänne saat vaikka ripustettua takin. Ja se pysyy kätevästi tuolla, jos on jotain siistimpää menoa. Todennäköisesti menossa. En tiedä minkä takia toi on tossa, mutta semmonen löytyy. Vararengas, kotelo. Hyvin on siellä tilaa. Ja tää on suhteellisen tilava tää takaluukku. Ja tai siis tää takatila mikä onkaan. Ja täällä on tosiaan tämmönen vipu. Tosta kun vedetään, saadaan penkit ihan tonne eteen asti. Niin meillä on oikeesti tosi paljon tilaa täällä takana tämmöisessä autossa. Mut sitten kyydissä ei pysty olemaan muita, koska jalkatila ei oo. Ellei sitten noi penkit on vähän edelläpäin, mut noi penkit on nytte niin takana kuin olla voi, niin sitten ne on kiinni toisissaan. Eli vivusta niin saadaan se tuosta taakse ja täällä tosiaan saa nää penkit sitten kaadettuun, niin tulee kätevästi paljon tilaa lisää. Nyt on tätä kubea jonkun ajan koeajettu ja tää on tosi lepposa auto ajaa. Eli tää on pehmeitä kyytiä ja ehdottomasti jos haluaa vähäkulutteisen auto ja on työmatkoja esimerkiksi. Eli haluaa säästää siinä polttoainekuluissa, niin tämmönen on ehdottomasti siis niin kuin hyvä auto. Mä tykkään tää omalla tavalla herättää sitä huomiota. Jotkut tykkää ja jotkut ei. Meille tuli tosi paljon tätä jengi kehumaa ja tykkäs siitä. Ja sanottiin mopo-autoksi, tai siis kysyttiin, että onko tää mopo-auto, mikä tää on. Ja niin kuin haluaisi itsekin semmosen ja tän tämmöstä. Niin kuin mielipiteet jakaa. Tää kube on kumminkin malliltaan semmonen, että mikä herättää mielenkiintoa aika paljon. Ja ei tässä muuta. Tää on tilava. Tämmönen, mä oon 190 senttiä pitkä, niin mulla on tosi rento niin kuin ajaa tässä. Totta kai jalat ei niin kuin suorana oo. Tää on vähän niin kuin tämmönen ei niin makuasennossa tää ajoasento, vaan tämmönen tuolimainen, sohvamainen. Aika lepposa. Ja ei tässä sen enempää niin kuin ihmeellisempää kerrottavaa oo. Kannattaa ihmeessä käydä koeajamassa tämmöistä, jos on mahdollisuus. Vaikka käydä Vantaalla pyörähtää, niin sieltä näitä löytyy. Ja me palataan taas ensi videoon ja me ensi videolla käydään sitten Hämeenlinnassa koeajamassa Toyota Progressia. Eli sekin on ainut kappale Suomessa ja tehdään
siitä jonkinnäköistä settiä aikaiseksi ja katsotaan minkälainen auto on kyseessä. Ja ei muuta kuin se on ensi video ja palataan sitten siellä. Moi!